Moro! Tervetuloa nelipelipariin. Tällä kertaa nelipeli on Sebu, Jason. Molemmat vähän flunssassa. Ja ootteko te flunssassa? Me ollaan luultavasti, koska kuuluu tähän vuoden aikaa, mutta ei se mitään, koska teema sopivasti kuolemantaudeista, kun on kyse, niin katsotaan yksi kaikkien aikojen klassikoista. Kiistottomasti yksi parhaista seikkailupeleistä ikinä kuulemma. Siitä lisää myöhemmin. Ja sehän on tietysti Tim Schaferin ja Double Finein LucasArts-klassikko Grim Fandango. Remastered. Remastered, kyllä. Ja niin kuin kuvasta näkyy, Pleikka Nepalla pelataan. Eli nyt ei mennä PC-versiolla, vaan PlayStation 4. Tällaiset vanhan koulukunnan point-and-clickerit ei välttämättä niin kuin padille niin hyvin sopisi, mutta Grim Fandango on vähän eri maat. Sorry. Take me where? No. There's no need to be nervous. Palataan remasteroon. No, just your appearance. Palataan siihen kohtaan. Intimidating? Me? But I'm your friend. My name's Manny Calavera. I'm your new travel agent. I don't want a new travel agent. I want to go home. You can't go home, Celso. You're dead. But you're not alone. Everybody here is just as dead as you. That's why we call it the land of the dead. Are you ready for your big journey? No. What journey? The 4-year journey of the soul. It is quite a big trip. And I can't lie to you, Celso. It could be very, very dangerous. Unless you were to take that money you were buried with and buy a better travel package from us. I mean, wouldn't you rather cross the land of the dead in your own sports car? Maybe try a luxury ocean cruise? Or, if you led a very good life, you may even be eligible for a ticket on the number 9 itself. The number 9? That's our top-of-the-line express train. It shoots straight to the 9th underworld, the land of eternal rest. Itse tää imasee hyvin messi. Mä muistan, kun joskus mä koitin tää PC:llä pelaa, mutta kun se kontrollit oli niin karsee, että loppu kyllä meikällä kesken. Jep. Mut kyllä muistan tää alunkin silloin. Tää alku on ihan loistava. Bad news is the train appears to be just out of your reach, but I still got a couple of tricks up my sleeve here. Yaha! Yes, that's the ticket, the Excelsior line. Yes, she's a beauty. That compass and the handle will sure come in handy too. Oh, you're going to have a great trip. Wish I was going. Why don't you? You could give me a lift. Oh, I can't leave here until I've worked off a little debt to the powers that be. Community service, eh? Well, I guess there are some folks worse off than me. Oh, I'll be leaving here soon enough. No thanks to dead and no commission low-life cases like yours, Menso. Hey, Manny. The boss told me to tell you not to leave early tonight. He wants to talk to you about something when he gets back from his trip. Tell Don not to worry. I'm not going anywhere. Especially not with clients like that. Where do they get these guys? They don't qualify for anything good, so I can't sell anything good. I can't work off my time and I'm stuck. Stuck selling walking sticks to a bunch of burros for eternity. Mä odotan koko ajan, että tästä tulee joku semmoinen. Sepä se. Dead saint. Ja siitä alkoi sitten Grim Fandango. Ja tosiaan, vitsi kun mä en sepäin, niin minä vuonna tämä nyt alun perin tuli. Mutta kuitenkin siis vanha. 90 jotain. Joo, sanotaan, että siellä oli kumpa. Noniin. Voi kumpa, meillä olisi joku tapa selvittää tämä. Ja siinä on meillä päähenkilö Manny Calavera, joka tosiaan makselee kalavelkoja entisestä elämästään nyt tuon puoleisessa. Ja tietysti niinku tämmöseen klassiseen kiirastelutyyliin, niin 98. Otetaan siitä pelikortit messiin. Ja niinku sanottu, että harvempi point and click ihan niinku konsolipuolelle sopisi niin hyvin, mutta kun tää on tosiaan 3D-ympäristöissä niin, mennään ja just tää ensimmäiset. Joo, ja ei toiminut kauhean hyvin silloin aikanaan näppis hiirimeeningillä, mutta pädillä toimii hyvin. Jos haluaa, niin täältä löytyy sitten Movement Mode. Uudistetut graffat vai?
Ja katsotaan, täällä on sitten toi klassiset tank controls. Joo. Jos pelaa tällä, niin saa pelaa koko pelin läpi tankkikontrolleilla, niin sit saa jonkun trofin, jonka Tim Schafer oli kuulemma erikseen halunnut tähän peliin mukaan, ihan just for the lulz. Muutama siisti juttu täältä löytyy, eli täällä on toi director's commentary, voi laittaa sieltä sitten ton päälle, niin toimii vähän samaan tyyliin kuin leffoissa se ääniraita, että sieltä tulee niinku lätinää siitä, tosi makea juttu. Mut niin, kysyit siitä render modista. Joo. Niin mä näen, että tässä on originaali. Tässä on remastered. Eli mikä muuttuu, on toi no vähän smoothimmat. Mutta sitten taas noi välipätkät, niin kuin huomasit, niille ei oikein tehty mitään. Ja sitten yksi ongelma tässä on se, että jos sen laittaa ihan tosta sitten näin niin kuin... Mä en nyt oikein saa päähän, että oli, mun mielestä se oli nimittäin... Se oli 4:3, niin jos sen haluaa niin kuin widescreenä pelata, niin se venyttää. Se vaan venyttää sen, se ei tee sille mitään muuta. Et, Grim Fandango Remastered saanut ihan siis sillä syystäkin aika paljon noottia, niin, että tässä nyt ei, missä se on se remasterointi niin sitten. It's some sort of special work order. To all agents from office manager Don Copel. All right, you boneheads, thank your lucky stars and get to your friggin' cars. We have a mass poisoning on our hands. Too many dead to assign specific cases. So all clients are first come, first serve. So let's see some hustle out there. Mutta niinku klassiset seikkailupelit, niin se on se story, joka tässäkin tapauksessa imasee kyllä hyvin. Se imas siis heti. Mä itse asiassa nyt kun miettii, niin kyllä mä voisin melkein tämän pelaa. Se ainoa yksi huono puoli tässä, että vaikka niin kuin aikaisemmin toki niin kontrollit oli vieläkin huonommat, niin yksi juttu, mikä tässä vieläkin on se, että jos ei muista ihan tarkkaan, että miten, mitä mistäkin tuli, ja jos ei on vaikka pelannut aikaisemmin, että tulee ihan tyhjästä, niin välillä noiden hotspottien löytäminen vähän, mutta sun pitää sitten katsoa, että mihin toi meni. Niin tässä ei ole mitään Ei, ei oikein mitään sellaista, että se niin kuin näyttäisi sulle vauhikkaasti. Nyt kun miettii, niin kyllä mulla varmaan muutakin tekemistä olisi. Mut siis, joo. Ja sitten yksi juttu tosiaan, mitä tuossa varoittelikin, niin ei mitään autoseiviä. Että se on sitten ihan oma moka, jos ei hiffaa. Mut mä näytän nyt sitten yhden hetken, tuossa oli. Inventaari on tämmönen hauska povari. Ei tääkään mitään remastereita olisi kaivannut. Hetkinen. Siinä oli ihan kun se käänsellä oli mennyt tuonne yli tuosta ruudusta, en tiedä. Oliko näin? On. On se muuten vähän mennyt. Ai. It's some sort of special work order. Ellei se ole telkkaria sitten. Niin, se voi olla. No, mutta joka tapauksessa, niin tässä on sitten omia tämmöisiä probleemia hyvänä esimerkkinä heti. Tässä nyt on toi sihteerimimmi, niin tossa kun oikein tarkkaan kattoo, niin siinähän on siis reijittäjä, mitä tarvitaan yhdessä pulmassa. Mut se on tosi helppo vetää tästä ohi, koska sitten jos klikkaa tuossa vieressä, niin sitten jutellaan tuon sihteerin kanssa. What poisoning? The code 3 gazpacho poisoning that everybody's at but you. Why do I send out memos if nobody reads them? Any messages for me? Besides the one about the poisoning? Yeah. I only have one other message for you, Manny. I'm not your secretary. I don't take your messages. So get it through your thick skull and stop forwarding your phone to me. All right. But that sounded more like four messages to me. In my heart, though, you're still my secretary. Manny, what are you talking about? I was never your secretary, even when you were on top. I got one boss, same as you, Don Copel. Come on, I know you work for another man besides Dawn. What are you talking about? I know you take memos for Hurley sometimes. Ah, Manny, just beat it, will ya? Well, I gotta go hit the bricks. Okay, you show those bricks a lesson. Yeah, buddy. Yeah. Ja tosiaan, Manny oli aikanaan
huomattavasti niin kuin paremmassa hapessa niin kuin työpaikan suhteen. Ja nyt niin kuin näitä kosmisia kalavelkoja maksellaan sitten takaisin, jotta pääsisi jossain vaiheessa sinne ikuisen levon maailmaan. Mutta matka on pitkä ja kivinen varsinkin, jos se ei oikein, niin kuin, ei oikein irtaa sellaisia asiakkaita, että saisi niin kuin paremmat myyntipalkkiot siitä, kun ne pitää sitten lähettää sinne maidon ja hunan ja ikuiseen uneen. Maidon ja hunan ikuiseen uneen. That made no fucking sense. Mennään. Tavataan ehkä kuuluisin Grim Fandango-hahmo Mannin ohessa. I didn't expect sales agents usually don't come over to this part of the garage. Siltä sä näet silloin. Ja. Hey, you a driver? Me? Ha, no. I don't ride them. Just wrench them. I'm Calavera. Manny Calavera. My name's Gladys. Muista, että mä alkuun, siis en ole tähän asti edes pelannut. Siis siihen, siis mä olin silleen, yes. Sit, kun ne kontrollit. Joo, siis siihen on panostettu kyllä ihan mukavasti. Mun mielestä PC-versiokin päivitettiin sitten, että se oli niinku suhteessa kameraan. Mun mielestä ihan alkuun ei saanut, oli vaan se yhdenlainen kontrollisysteemi, mikä ajoi monet ihmiset sitten pakosalle siitä. Gladys, is that a German name? Oh no, my roots lie not in any earthly nation soil. On niin parha. Elemental spirit summoned up from the land of the dead itself and given one purpose, one skill, one desire. To drive or to change oil and adjust timing belts if no driving. Tässä on vähän sama remaster juttu siis siinä kun tuli toi Final Fantasy 7 sille tulee. Nyt se tulee se sitten. No tääkin tää PC-versio. Joo. No. Mä oon aika täytyy sanoa aika yllättynyt siitä, että tähän on tehty niin vähän. Koska siis toi audiopuoli tietysti siis se ihan toimii. Niin, mutta siinäkin huomaa semmoista, että ne siis ääni särkee välillä stereokajareissa tätä päivää ja tosiaan taustoille ei tehty mitään. Ja niin kuin tossakin huomattiin toi, että meni vähän yli rajojen. Mä luulen kyllä, että ne rajojen ylimenemiset, niin ne on nyt sitten ihan I wonder how nice it would seem to you if you were trapped in it all day like me. Come on, Gladys. I need you to be my driver. No, I can't. I'm too big. You're not too big. The cars are just too small. Yeah, those dang compact cars. Hey, that gives me an idea. I could alter your car just a bit with just a quick torch job to let out the seams, you know? I'm not allowed to modify the cars without a work order from upstairs. I could lose my job. A work order, huh? Yeah. I can't torch anything bigger than a cigarette without one of these signed by the boss himself. Tästä tulee kyllä niinku Totoro mieleen aika hyvin. Tietyllä tavalla, joo. People to sign. Back in a snap. Yeah, too small. I'm not too big. Everything around here is just too small. No. Niin, Glottis painilee takas sinne sen koppi, ja nythän meidän olisi sitten pitäisi saada hetkinen. Tarvitaan tähän nimmari. Se on nyt meillä sitten missiivi, jotta päästään sinne myrkytystapaukseen, eli siellä tietysti parhaat kalmot, jotka saapuu sitten ekspressinä tuon puoleiseen, niin ne viedään sitten nopeita, ja tässäkin on tämmöistä pientä firman henkilökunnan välistä nokittelua havaittavissa. Tämä idea on kyllä niin törkeä hyvä tässä pelissä. On, aivan loistava. Kyllä se Tim Schafer on mies paikallaan ehdottomasti, varsinkin kun sitten tarinasta puhutaan. Mutta kyllä se siis aika kultaa tietyllä tavalla muisto toki. Mutta tämä on semmoinen, että niinku hyvä tarina ei kulu. Ei. Mutta kyseenalaiset suunnitteluratkaisut vuonna 1998 on ihan niin kuin katastrofaalisia niin. Vuonna 2015. Et siinä mielessä se on hämmästyttävää, koska niin kuin sanottu, tässä nyt ei ole vielä päästy niin asiaytimeen noiden pulmien suhteen. Mitä pidemmälle tässä pelissä mennään? Tässä alussahan nämä on vielä tosi simppeleitä. Tämä peli ei itsessään ole vaikea, mutta sitten se, että kun sun pitää keksiä se seuraava ratkaisu, niin tämä kärsii siitä ysäri-seikkailupeliongelmasta. Mm.
Et ne on tosiaan siis just sitä, että niinku, tunge leipäpulun perseeseen. Ja sitten 8 jälkeisen vaiheen myötä sä saat jonkun muotin auton avainta varten. Ja siis, no, tiedätkö mitä siis tätä osastoa? Mä muistan vielä sitten kuitenkin, tää oli mun mielestä just kun pelas tätä silloin, niin just niiden kontrolleja ja kaikkien tommosen ohjella vaan tuntui silleen ihan vaikka testas, niin ihan kuin se olisi vaan niinku, se meni taaksepäin ihan kehityksessä. Mm, jep. Practicing what? Ring in your neck, what does it look like? Tää on ihan mahtava tää vittumainen klovni. Mm-hmm. Tuunailee täällä. Twist me up one of them, huh, fella? Yeah, yeah, yeah. Twist this, all right? Bet you can't do a cat. Shows what you know, buddy. I can do anything. I can do birds, amphibians, famous poets. Go ahead. Name one. Robert Frost. Trying to stump me, eh? Ta-da! Thanks. Kyllä näin on. Can I walk through your tent? I want to see the parade. Well, walk through someone else's tent, all right? Do I look like a turnstile to you? Some festival, huh? Yeah. Yeah, pretty busy. My carpal tunnel syndrome's really acting up. Eikö aika tunnettu ääninäyttelijä tuolla muuten tässä? Osaltaan mun mielestä joo. Nythän sitten tietysti kun Schaefer kumppaneineen väsää sitä Broken Agein kakkosaa, niin siellähän on sitten jo niin kuin tosi kovat näyttelijät, Elijah Woodista Jack Blackiin. Popped another one. Lousy bony fingers. I have to go. That sound makes me want to kill somebody. You too? Well, since I really didn't get to celebrate the festival this year, I think I'm entitled to a little pan de muertos. Otetaan siitä leipää kehii. Jatketaan eteenpäin. Ja, jos vaikuttaa siltä, että mä tiedän suurin piirtein mitä on tein, mä yritän nyt niinku näyttää tätä peliä kans vähän enemmän, että mä vaan mene sitten pulmasta seuraavaan. Hello? What is that? Mutta tota, tosiaan meidän täytyy nyt saada toi... Nimmar. Joo, työsopimus nimmaroitua. Pomon toimisto on siinä meidän Vänin toimiston vieressä, mutta mennään nyt mieluummin vaan sitten vaikka tosta... Höh! Ja siis for the lulz. Kyllä. Mennään nyt sitten vaikka tänne kattelemaan. Mä en kuulkaa Pomon ikkunasta, että onko Pomo paikalla. Wait a minute. Where's the boss? I would love to search Don's office right now, but I'm late for the poisoning. Hey, you're Don Beigel. It looks like Don's rigged his computer to automatically answer his intercom. Uh-huh. Ah, oh, Cripes, you want to just sign it yourself, will you? I'll just change his auto response here. Ah, oh, Cripes, Ava, just sign it yourself, will you? I'm busy! Ja tässäkin on sitten kaikki tosi hauskoja. Mä en tiedä ihan tarkkaan muista, mutta tuolla oli mun mielestä yksi semmonen, että tota, jos häiritset minua vielä kerran, hyppää ikkunasta ja, ja sitten täällä ei ole ketään ikkuna auki. Sen sellaisia. Mutta tota, mennään tästä eteenpäin, koska siis, niin kuin sanottu, tämä peli itsessään on sama vallan mainio seikkailupeli kuin silloinkin, mutta kärsii näistä. Mm. Siis mielestäni se on harmi, kun nyt on tullut aika paljon näitä sekä niin kuin tätä remake-osastoa, että sitten klassisten pelisarjoja näitä uusia tapauksia. Niinpä. Niin kun ollaan niin helvetin varovaisia. Jep. Mitään ei laiteta uusiksi, kun siis... Grim Fandango Remasteredin kehitystiimissä oli jengiä, jotka ihan avoimesti sanoi, että tässä pelissä on sellaisia kohtia, mitä niin kuin, sekä pelaajan että suunnittelijana tänä päivänä suorastaan inhoavat ja olisivat halunneet niille jotain tehdä, mutta niille ei sitten kuitenkaan oikein mitään tehty. Joten herää kysymys sitten, että tota, varsinkin jos on pelannut se alkuperäisen, niin kuinka paljon siitä sitten suop irti? If I really need the boss to sign this work order, I'll give it a shot.
Mr. Copel, Mr. Calavera has something out here that he says he needs your signature on. Ah, cripes, Ava, just sign it yourself, will you? I'm busy! Dun-dun. You'll have to excuse him, Manny. It's probably a really hard crossword puzzle he's got in there today. Ava, I'm impressed. I had no idea you had this kind of power. Well, we all have our secrets. Tässä on vaan jotenkin tää niinku tyyli ja fiilis ja kaikki. Tää on vaan niinku niin, niin mahtavaa meininkiä. Kyllä. Ja. Tunnelma ei todellakaan oo tästä niinku millään tavalla tähän ulkoasuun sidonnainen sinä. Tai siis ulkoasuun joo, mutta siis siihen, niin, että... Mutta tätä... on kuitenkin niin persoonallinen. Kyllä. If I fits, I sits. Onko huikea? Por favor. I could have walked faster than this. Híjole, I'm gonna miss the poisoning. Nää välitila on myös tota harvinaisen häiritseviä. Siellä arkkiviollinen domino. The living still give me the creeps. Voi kun nää taustat olis vedetty uusi. I can't reap hamburger, cows or a whole other bureau, not to mention the lettuce. I can't use my bare hands. I'm a professional. Niinpä. Tadaa. Wakey, wakey, eggs and bakey. Nice bathroom. But we offer several travel package upgrades if you care to. Yeah, I want something cheap where I can get some rest. And that's it. Ay, ay, ay. You know, Manny, I could make this car a little faster if you wanted. Yeah, yeah, whatever. Oh, yeah, slam the front into the weeds, tub the rear end, two blowers, pop it out of the hood. You'll get plenty of rest this way, Mr. Martinez, and you'll be safely padded by the foam created when these two chemicals mix like this. Oh, second thought, I want to upgrade my package. Sorry, Bruno, but you didn't qualify for anything better. But here, have this complimentary mug. No, wait! Can't you find me something where I can move my legs? You know I'd like to, Bruno. But my boss is a real hard-ass. I gotta be a hard-ass when I got lazy sickle wavers like this jolly boy working for me. Manny, you couldn't find a sail at a yacht club. I got a sail right here. I'm talking premium sails, Calavera. Like the kind Domino makes. How am I supposed to make premium sales with the scumbag clients you're sending me? Hey! Now you're blaming the clients? I've had it with you, Manny. If you haven't bagged a premium before the next sales report comes in, you're out! Out on the street. No job. No way to work off your time. Just your fancy suit and your big smile and a whole lot of time to kill. Who you calling a scumbag? I ought to... I'm sorry, I'm out for a good lead. Ei se ole helppo. Here, tied to a brick. It's time to take one. Vittu, kun tässä on vähän just haisee semmoinen niin kuin vähän rahastuksen. Niin, siis tähän on, se on aika yllättävää, että tähän on näinkin vähän niin resursseja just sit laitettu. Niinkin rakastettu peli kuin tää kuitenkin on. Niin, eikö tätä nyt sanota melkein, että yksi parhaista seikkailupelistä ikinä? Kyllä. Siinä on toi douchebag, mutta ei nyt haluta sille puhua. Mä en tosiaan ihan hirveän paljon pitemmälle tätä peliä halua näyttää, koska tää alku niin kaikessa simppeliydessään tossakin niin nähtiin
pari tosi yksinkertaista pulmaa, mutta jos miettii se, että jos ei tiedä, miten ne menee, niin siinä sitten tulee sitä. Se olisi monta tuntia. Siinä helposti käy niin, ja sitten tässäkin pelissä on kuitenkin tätä... ne pulmat monimutkaistuu sit sillä ikävällä, vähän keinotekoisella tavalla, mistä modernimmat seikkailupelit on ainakin jossain määrin pyrkinyt sitten pyristelemään eroon. Sellaista sisältöä kuitenkin sitten Arvon Grim Fandangostakin löytyy. Ja vitsi, olisi semmoinen niinku moodi, että pystyis vaan katsoa. Niin. Ja siis toi on kuitenkin ihan hauska Director's Commentary. Ja tietysti kyllähän täältä sitten löytyy nämä, mutta nämä pitää kuitenkin ensin sitten avata tuolta. Mitä niinku ihan kauhean kummosia juttuja täällä ei kuitenkaan oo. Katsotaan, tulisiko tuolta nyt. Mä en ihan tarkkaan muista, että missä kohdissa se aina. So this was the first scene in the game that we ever actually did with some test assets. So I had this is when I was proving out, okay, yes, we can do this. It was this hallway scene. We had Manny up, running up and down. We had the security cam, kind of camera switching. We had text on the screen. We had animations. We had geolocation of the sound. I got me a language. Typing just down the hallway, and we had Manny running up and down. It was a really good test scene, and it kind of came to it at the very last second. Like literally, I was compiling code as people ran in the room because I had a awful bug. But this was sort of like proof that yes, we have all the elements to make this work. This was the first scene ever put together, and Manny noticed in this scene that hardly ever clips behind anything. And that's partially because I didn't have any buffers working yet. But it was good enough that when people saw it, like they were really impressed, and I was kind of surprised because I was like the new guy at LucasArts. I was kind of half-assing my way through this and somehow made everybody really impressed. So I thought, at that point I thought, okay, we can do this. Ja siis niinku makee tommosia juttuja kuitenkin, toi on ihan hieno. Siis tota on aina välillä nähty nykyään peleissä, että on sit toi Director's Commentary, mutta se on niinku, siis se on tosi kiva lisä. Niin, mitä siellä sanottava näistä? I was just sweating without skin, so accurate. Try to get really accurate with the punching, you know, left, left, right, right, left, left, right. I think that's how you do it. Oh, what is left? We don't just do 1-2-1-2 with the speed bump. Yeah, I think you're right. Yeah, it looks in my boxing history. My boxing bag in his basement. Show me how it worked once. Okay, yes. Joo, siis mut toikin on semmoinen juttu, että totta kai ihan siis toi enemmän fanserviceä, kun sitten että niinku uudet pelaajat haluis tavallaan rikkoa sen neljännen seinän koko ajan sillä, että pelin tekijät kertoo sulle, että mitä juttui on tullut touhuttua. Hey Dom, what's your screensaver password? Get away from my computer, Manny. Mutta tässä on paljon hyvää, koska alkuperäisessäkin Grim Fandangossa oli tosi paljon hyvää. Mutta se, mitä mä sanoisin aikaisemmin, että on loistava peli kuulemma, niin mä en ole koskaan pelannut alkuperäistä Grim Fandangoa läpi. Ja se oli yksi syy, minkä takia mä tämän ostin oikeastaan saman tien, kun se julkaistiin. Ihan vaan silleen, että hitto. Pleikka 4-versio, mitä tässä tosiaan testattiin, niin kuin näkyy, toimii ihan hyvin, mutta ei tässä ole paljon pyöriteltävääkään. Oliko tämä nyt 15 tekee suurin tämä piirtein? Varmaan sitten sitä luokkaa. Gogista sama hintainen, mutta Steamissa oli pari euroa kalliin, mutta alle parikymppiä kuitenkin. Edelleenkin yksi aikansa klassikoita, mutta niin kuin kaikki klassikkopelit, niin tietyt osaset niistä... Ne osaset, jotka tekee siitä pelistä sit niinku klassisimman mahdollisen, niin ne ei varsinaisesti vanhene. Mutta on monia peliteknisiä seikkoja, jotka on tässä vuosien saatossa parantuneet ja ehostuneet ja tehostuneet. Ja, kyllä. Valitettava tosiasia on se, että sitten kun hypätään tämmöiseen vanhempaan peliin, niin kun sieltä tulee sitä vanhemman pelin painolastia, niin siinä se viimeistään huomaa, että miltä osin ollaan kehitytty. Muutenkin kun tämä tuli tämä remaster, niin mulle siis ihan eri mielikuva tuli niinku tästä siitä julkistuksesta, kun tämä on tämä lopullinen tuote. Et mä odotin oikeasti, että kaikki just vedetään uusiksi. Mä odotin kans. Tämä tuli aika yllättäen. Ja vähän ehkä siis tuntui jopa, että se tuli aika sellainen vähinäänin ilmaantui. Vähän niin kuin nyt, kun tuli tämä Fahrenheit, Indigo Prophecy. Siitäkin tuli nyt remasteroitu. Eli se oli nyt vaan se remasteroitu. Mutta onko se jo tullut? Ei, vaan joo, se on Steamissa. Mutta onko se
sama tyyli kuin tää. No sitä mä en tiedä. Niin. Mutta tota, me joudutaan varmaan se sitten mulkasta. Kyllä, kyllä. Mutta hyvässä, pahassa, uudessa ja vanhassa siinä oli Grim Fandango Remastered. Suosittelen vähintäänkin tsekkaamaan, mutta varsinkin vanhojen fanien kannattaa edetä varoen. Kannattaa edetä sillä tiedostuksella, että sillä 15 dinaarilla niin ei nyt ihan massiivisesti uudistuksia saa. Mutta toi Director's Commentary, tosi hieno feature. Ja edelleenkin ihan siis timanttisen hyvä story. Hyvä peli, jos on hyvä tunnelma, mutta sitten se pulman ratkonta on sitä, se on sitä ysäriä. Näillä mennään. No. Niin kuin YUP laulaa, niin meitä odotetaan mulla alla, mutta ei mennä ihan vielä. Ensi kertaa, ystävät. Moi!